Miltä teistä kuulostaa, kun mä sanon, että kaikki on mahdollista mielikuvissa? Aika mielenkiintoista. Ootteko te ikinä kokeillut, että kun te ajattelette vaikka pizzaa, ihanaa pizzaa teidän täytteillä, te ootte just saanut sen ja se on höyryävän kuuma ja te aattelette sitä. Oi. Niin, voisiko sellaista makuelämystäkin kuvitella niin kuin mielikuvissa? Onnistuuko? Kuvitellaan, että te leikkaatte slicein. Noin. Ja sitten ihan vaan mielikuvissa laitatte sen suuhunne kautta haukkaatte siitä palan. Miltä se maistuu? Oi että. On tosi hyvää. Ihan oikeasti siis tää on niin mahtavaa. Tai sitten kuvitellaan, että paistatte poppareita. Rapapapam. Ihana pauke käy mikrossa. Ja miettikää sitä tuoksua. Ja sitten rouskis mielikuvissa nakertamaan niitä. Pystytkö sä tähän? Mä nimittäin pystyn. Ja mä haluan kertoa, miten mä tätä treenasin. Mä olin sairaalassa 2002. Mä olin monta viikkoa siellä osastolla. Ja mulla oli tietty ruokavalio. Ja sit mun teki mieli kaiken maailman herkkuja. Niinku ihan varmaan teilläkin tekis. Miettikää nyt vaikka, että parannette vatsataudista pikkuhiljaa ja sitten tekis mieli vetää koko universumin kaikki ihanat nami-aarteet massuu. Eikä oikein vielä voi. No sitten mä lähdin kuvittelemaan, että hei, tässä on nyt pizza. Ihana slice. Ja mä mietin täytteet siihen. Ja sitten mä aloin tehdä sitä harjoitusta. Ja se oli aivan mahtavaa. No sit se harjoitus meni mönkään, kun siihen tuli välillä sitten niinku kaikkia ihmetäytteitä, kun mä olin kovassa kuumeessa. Ihan parhaimmat täytteet oli, että se pizza oli vuorattu plektroilla. Ja se nyt ei ollut kauhean hyvä ajatus. Sitten mä yritin aina palata takaisin siihen alkuperäiseen aistimukseen. Ja onnistuinkin siinä, kun mä treenasin sitä. Mut siis kokeilkaa. Mä oon käynyt läpi irtokarkit. Mä oon käynyt läpi just noi popcornit ja pizzat ja kaikki mitä mä tässä luettelin. Silloin kun mä 2019 aloin opiskelemaan rentoutusvalmentajaksi ja meillä käytiin näitäkin asioita läpi, niin mä olin ihan, että jee, mä osaan tän jo, mulla on tää hallussa. Eli mä olen tosi suggestiivinen ihminen, kun mä pystyn tähän. Nyt mä haluan haastaa teitäkin. Kertokaa mulle, mikä oli ensimmäinen mielikuvitusmakuelämys, millä te vältitte oikeesti kilokalorit ja kaikki muut. Pistätte vaan silmät kiinni ja tuutte mukaan testailemaan.